Jussi Kuusyssi ja Brunssin vieras. Pidätkö vielä rundaamisesta? Todella paljon. Siis oikeesti mä hengitän sille asialle, että tulisi varmaan supersurullinen ihminen, jos on Älä valehtele, että ei ole ikinä ollut niin väsyä ja käynyt mielessä, että onko tässä mitään järkeä, kun sä oot ihan poikki lentokentällä ja tiedät, että vielä kuukausi edessä. Joo, totta. On ollut, ajatukset on ollut kyllä siellä. Montakin kertaa on ollut, niin kuin, että voi hitto, että kyllä, niin kuin, ja varsinkin iän myötä. Ja nythän mulla on, ei siinä, että ne olisi mennyt niin pitkälle, että mä mietin oikeasti lopettavani tämän. Ei, tiedän, että mä en pysty niin kuin, mihinkään muuhun juttuun, mutta se, että en ainakaan pysty, niin kuin luulisi pystyväni, mutta se, että se väsymys on, se on raskasta, eikä siitä pääse mihinkään, mutta kyllä sen huomaa iän myötä, että kun ei kroppa ole enää 20, vaikka mieli olisikin, niin kroppa kun ei ole, niin se vaan menee siihen, että siihen väsyt jossain vaiheessa ja sitä on selvittävä. Ja sen takia niin kun sä oot hyvässä kunnossa, mun pitää olla hyvässä kunnossa, niin kuin fyysisesti hyvässä kunnossa. Tuo on klisee, mutta se on kyllä totta. Oikeasti treenattavaa on fyysisesti sekä niin kuin laulua mä treenaan. Se on ihan, siitä on kaikki kaukana siitä rock'n'rollista oikeasti, mitä niin kuin aikaisemmin. Mä eilen, 2 viikkoa sitten mä olin juontamassa Kuopion Rockia. Mä kirosin siellä ääneen monta kertaa. Siis mä olin 2 bändiä spiikannut silleen tyyliin. Papedaa, ootteko te valmiiksi? Ja mulla meni ääni. Ja mä olin, että juman kautta, jos mä olisin laulaja, että ei mistään hinnasta. Ei, kyllä se on niinku... Se on kauhea, koska se on se keho, se on se instrumentti, että ei siitä pääse mihinkään, niinku, mutta sitä pitää osata käyttää, totta kai se on. No okei, sä oot koulutettu ja tehnyt sitä koko elämässä. Niin, ja sillä rautasella tekniikalla oikeasti mä jaksan ne reissut. Mulle tuli keikan peruutus viime vuonna Venäjällä kesken Venäjän kiertueen. Se on ensimmäinen kerta siis viimeiseen 15 vuoteen. Oho, niin. Se on aikamoista. Että mä vaan mietin, sunkin toi... lenssussa lauletaan. Eihän se tietysti hyvää tee. No ei. Mutta se oli ihan must, niin kuin nyt ei pihasekaan. Sulki on niin tiivis toi tulevaisuus taas puukattu. Keikka on niin pirusti ja niin kuin ihan eri puolilla maailmaa. Niin jos se ääni menee, niin sen kyllä tietää, että se ei heti huomisaamuna ole takaisin. Ei, se on ihan selvä juttu. Että jos sairaalalla laulaa, niin se on selvä juttu, että tästä menee 1-2 viikkoa ja vielä pihisee. Mutta kotiin menee, niin se on niin kuin ihan... No. Joo. No mitäs nyt sulla oli julkaisua tässä vähän? Live-julkaisu. Kyllä. Missä se on äänitetty? Se on äänitetty Milanossa, Italiassa, sekä Lontoossa, semmoisessa Metropolis-studiossa, hyvin intiimikonsertti. 2 konserttia. Okei. Lontoossa esitettiin niin kuin 20 semmoiselle hardcore-fanille ihan enää edessä istuvat. Kuuntelivat biisiä ensimmäistä kertaa uudelta levyltä. Millainen tila se oli? Se oli aika iso studio, no iso, että bändi mahtui. Ihan rockikeikka oli, ei mikään unplugged, ei tämmöinen, mutta ihan rockikeikka vedettiin ja tosi jännä tunnelma kyllä. Siis oikeasti, tollaisia pitäisi päästä tekemään enemmän, koska se oli niin jännittävä se hetki ja se momentti, kun kävellään sisään ja ruvetaan soittaa ekaa biisiä ja mä puhun siinä ja sanon muistaakseni vielä, että puhun teille tämän eka biisin jälkeen, kun ne ei vielä pysty. Et kun ei niin kuin pysty. Niin. Se oli niin... Aivan. Tärisimme me bändiläiset sekä tärisivät ne fanit siinä. No ne oli varmaan ihan pähkinän. Ihan. Se on hieno, mutta se on kuvattu mustavalkoisena. Ihan senkin takia, että halusin niin kuin tehdä sitä ihan tosi erilaisen. Milano on isompi konsertti ja taas niin kuin. Ja mutta mä tuotin sitä albumia, tiedätkö, mä työstin ja tuotin sitä albumia 5,5 kuukautta. Koska siinä on 8,5 tuntia videota sekä ääntä. 2 festaria ja nämä 2 keikkaa. Okei. Sitä oli sitä matskua niin helvetisti. Brunssi vieras.